kasa taas yksi tietokone noista serriosista, mitä on tossa pöydällä lojumassa. Eli Kotelo Silent PC Regnum RG4T. Ja tää oli ostohetkellä halpa, tää oli 39 €. Tässä pitäis olla lasia kylki. Eli kopan päällä on magneettinen pölysuoja. Kopan päällä on USB-liittimet, kortin lukija, virtanappi. Kotelon takana sormiruuvit, joilla saadaan kylki auki. Tämäkin nyt tosta hitoille. Nyt meillä on karkastua lasia kylki. Mitä me ollaan laittamassa tänne? Eli siellä on tarvikkeet. Nää oli jo muovia nää. Aloitetaan nyt vaikka tosta meidän virtalähteestä, jonka minä viskasin johonkin. Chieftekin, en muista mikä, osittain modulaarinen 650-wattinen poveri. Hän nyt mäjähti sinne. Ei meinaa asettua sitten, ei sitten niitä millään. Täällä on todennäköisesti jossain tossa sellaisia ruuvoja, millä uskoisi saavan tämän poverin tänne paikoilleen. Eli tosiaan jostain nyt sattui kulkeutumaan tuohon hyllyyn, niin hivenen ylimääräisiä osia. Noin tonne jemmaa siksi aikaa. Tätä tulee nyt pyöritetty tässä jonkun verran ympärää. Niin tuli jo hivenen ylimääräisiä osia, jotka esitellään kohta. Siinä on näytönohjaan Asuksen GTF Direct CU 2780 GTX, kyllähän tuo nyt oli. Ja sitten meillä on Emo Prossu Gombo, S-Rockin H97 Pro 4, 1234, yksi standi täältä tarvitaan lisää. Elikkä tonne yksi kappale standeja. Onko tässä mitään järkeä tässä kokoonpanossa, niin en tiedä. Sattu vaan olemaan tosiaan tällä het osat tuossa irtonaisena. Kasataan niistä kone. IO-pelti puuttuu, sitä ei ollut mukana. Sitten näitä peltejä kun otetaan pois, niin kannattaisi olla emo poissa Kotelosta joissain tapauksissa.
vaarana, että se vähän haukkaa tuosta. Emolevyn pinnasta juttuja pois. Sehän asettuisi aika kivasti tuo takamaskin tuuletinkin tuon linjaan. Eli tosiaan tästä kokoonpanosta S-Rockin H97 Pro 4, eli soket 1150 emolevy, prossuna oli I5, olikohan 4570, mikä tuli tämän laudan mukana. Sitten prossujäähynä on yllättäen Kryorikin H7. Tässä oli kiinni. Näytetäänpä. Thermaltagenin tällainen pieni rimpula. Ja tossa alkoi minua ärsyttämään se, että jostain syystä tällä emolevyllä niin toi kyseinen tuuletin, toi taisi olla, oliks tää nyt PWM? Oli nelipinninen liitin, eli PWM puhallin, niin se pumppas ihan hulluna. Eli se niinku ei pumppas tuulettimen kierrokset ihan hulluna. Ja minä en tykännyt siitä. Sitten kun noita kryoja sattui olemaan hyllyssä. Ja miksi ei sitten laittaa siihen sellaista? Et oo tosissaan. Eli tosiaan tämähän on alle 40 euron kotelo. Ja sen kyllä välillä huomaa, kun näitä juttuja täältä laittelee. Ei anneta sen häiritä. Eli nyt meillä on emolevy prossu liipalaa paikoillaan. Joo. Vähän joutuu tuulettimia. Ei tuulettimia, kun noita johtoja sipistelemään. Eli siinä on meidän homman nimi on seuraavanlainen. Tuossa on yksi turha johto. Tuossa on näytönohjaimen piuhat. Kun oli tuossa testipenkissä, niin näytönohjaimen piuhathan olivat kiinni tuossa. Tämähän ei tänne ylö. Yllättääkö sittenkin? Menee tosi naftiksi. No, onneksi tähän ollaan joskus varauduttu. Tähän ollaan jossain vaiheessa varauduttu ja pilattu tällaisia hassuja johtoja. Ei muuta kuin johto kiinni. Miinukset menee miinukseen, plussat menee plussaan. Nyt meillä olisi niinku tärkeimmät johdot kiinni. GPU menee tuohon. Mitenkä siis? Ylätettekö te tuolta? Noin. Tää olisi siellä. Hippasen taiteltuna tai tapeltuna.
Tota. Taikinoidaan näytönohjaan kiinni. Kaiken järjen mukaan sinun pitäisi olla siinä kohtaa kiinni. Tätä tuuletinta vähän säädetään. Periaatteessa tän olisi voinut tehdä silleen, että ottanut tämän takamaskin puhaltimen pois. Takamaskin puhaltimen pois ja laittanut tähän kryoon toisen. Toisen tollasen. No niin. Nyt voidaan laittaa näitä juttuja. Näitä juttuja, mitä ei enää tarvita niin sanotusti, niin tota... Toivotaan, ettei tehty mitään asennusvipaa. Mitäs muuta tänne pitää lyödä? Loppuhan tässä on sitten ihan tällaista simppeliä. Eli tähän tulee yksi SSD, joo. Ja tota... SSD-kaveriksi ei todennäköisesti tule yhtään mitään. Eli siis tämähän on nyt, mitä minä teen, niin tämähän on aivan pelkkää hipistelyä. Eli siihen voisi mennä siitä. Työotte tuuletinta. Sinä olet audio. Audio, jos johdossa pituus riittäisi, niin sen voisi vetää tuolta. Nyt kun meillä ei johdo, piuhassa pituus riitä, niin se menee tosta. Mitä meillä täällä näitä johtoja on? Käytännössä katsoen työ olette yhtä nivaskaa. Tosta kohtaa saadaan sormilla kiinni. Ja kaikki piuhat tonne. Tää näin voi kulkea tämä muistikortin lukija. Voidaan kulettaa niin sanotusti samaa reittiä. Emolevy ja toi. No jos hyvä tossa. Tää kiinalaisia nippusiteitä. Jaha. Sitten tänne pitäisi johonkin kehittää SSD. Laitetaan tähän keksintöä tällainen. Eli onko tämä tarkoitettu näin? Eli täällä on tällainen lällykkä. Ja tota... Oho, tuulee. Vaihtoehto B olisi ollut laittaa se tonne. Tässä lokatiotassa siinä on se, että siihen tulisi vähän ilmavirtaa tonne toisaalle. Minne tämän voisi lyödä, niin tota... Siellä tuo ilmavirta on vähän... olematon. Sitten tässä on se hauskuus, että tämä pitäisi saada tämä... satajohto, minkä minä täältä pujotin toiseen suuntaan, niin tämä pitäisi saada nyt tänne toiseen suuntaan.
Tässä olisi tää tuuletin mysteeri. Tälle myö vedetään vaan. Tuohon noin. Elikkä tuohon tulee tollanen. Tuohon tulee tollanen. Noin. Mats Peter. Niin sanotusti. Jaha, nyt tulee taas lapsi ja muu perhe, eli minä lopetan kuvaamisen tähän. Jaha, siellä se olisi. Ilmeisesti alkaa muistikortti taas täyttymään, kun alkaa kamera sekoilemaan. Elikkä nyt siellä on kaikki käikäleet kiinni. Niin sanotusti tarjotaan meille USB-tikua. Katsotaan, jos se lähtisi vaikka käyntiin. Sehän lähti. Sitten jos minä muistaisin, että tuolla on kaikki ok, tuolla on kaikki ok. Tuolta lähdetään käynnistelemään. Fullscreen logoni. Joo. Olikohan F12 myös saadaan boottimenu aikaiseksi. F11 tässä laudassa. Vääränlainen tikku. Elikkä meillä on tällainen tikku, missä lukee UEFI. Niin tää on sellainen tikku, mikä on MPR-versio. Konetta käyntiin. No niin. Siinä on meillä Windowsin asennus lähti käyntiin. Asennellaan Windows, ei sen kummempaa. Tää oli tällä NS nakuteltu. Pitää katsoa, jos tohon tulee. Tohon keksis jotain pientä kivaa. Sellainen. Katsellaan tuonempana, jos minä keksin vielä jotain tähän videoon liittyen.